Payrollissa on myös tehtävät-osio, jossa pystytään kirjaamaan erilaisia tehtäviä. Käyttöliittymässä yrityksen ylläpitäjä voi hallintapaneelista määritellä, mitä tehtäviä siellä kirjataan, ja käytännössä ihan avoin tekstikenttä systeemillä, eli sinne voi luoda minkä tahansa tehtäviä. Tällöin käyttäjän applikaatioon tulee tämmöinen tikkataulun kuva, josta näitä kyseisiä tehtäviä voi kirjata. Ja kategoriat saadaan tänne näkyviin erilaisilla kuvilla. Täällä on nyt esimerkkinä tämmöinen, että oltaisiin tekemässä jossakin kohteessa töitä ja sinne pitäisi toimittaa jotakin tarvikkeita, niin tähän työntekijä pystyy laittamaan, että esimerkiksi yleispuhdistusainetta tarvitaan 1 kappale, paperirullia 5 kappaletta, siivousliinoja 10, roskapusseja 1 paketti. Ja sitten esimerkkinä toinen, niin voidaan esimerkiksi tämmöisiä tarkistuslistoja ylläpitää, eli niin sanottuja checklistoja, että tässä pystytään pistämään checklistillä, että keittiö on siivottu. Siihen voidaan laittaa esimerkiksi kertoja. Tänä päivänä se on 2 kertaa siivottu ja eteisen lattia on pesty 1 kerran. Ja nämä työntekijän merkinnät tulee sitten tuonne raportit-osioon hallintapaneeliin näkyville esihenkilöille ja yrityksen ylläpitäjille.